Joo, pitääpäs laittaa nyt kahvit. Milloin on viimeisessä videolla keitetty kahvi? Minä olen jo vein laittanut tuonne valmis. Pitää vain jaahat tuosta. Milloin on tämä viimeisessä kahvia keitetty? Siitä on aikaa. Pistetään nyt kahvit tuosta tulelle. Perinteinen kahvinkeitto video. Kahvit siitä ja punaista maitoa. Voisikaan juoda punaista maitoa, niin mitä muu maito, rasvaton maito sun muu, niin se on sama kuin tätä tulisi tuossa. Ja vettä, hän sopii halaasta. Se on paras maito, mitä on punainen maito. Nuo meni nyt suoraan sitten polttoon. Takkaan nuo purkit ja näin se kuule ihmiset on asia. Maidossakin on eroja. Ihminen voi itse valita juopiko vettä vai oikea maitoa. Ja sehän on tosiaan, niin Pesolan se pihviliha, kun minä sitä siihen kilpailuun niin mainostin, niin se on voittanut se vuoden lähituottaja titteli ja oikein se osoittaa sen meni. Ensi keskiviikkonahan tuo Pesola kyläkaapala mykyrokka, niin pitää käydä hakemassa. Se on oikea ruoka, kuule mykyrokka. Sitä ei kaikki tiedäkään, minkälaista herkkua se on. Mykyrokka. Pitäkää tuossa kaapalla ja tosiaan ei ole voinut tässä. No minä kännykällä tuossa nyt mitä nyt on laittanut sinne, mutta tänään pitäisi hiirsuohan, niin saa sitten laitettua ihan tietokoneella pätkeä tulee. En mä tarvitse niitä kännykkäpätkiä, että mieluummin sitä nyt parempaa laatua aina laittaa. Joo, siinä on moottori. Moottori lepäilee siinä ja silläpä on ekaa kaas nyt pörrätty. Hyvin toimi. Uusi moottorihan se melkein on, niin ei mitään vikko. No siinä on pelikkiyksikkö. Siihen on toisen niitä tehnyt nyt kannen tuohon ja näin pois päin. Siinä on tosiaan kans tuossakin nyt ja siellä mulla on rettä. Kaikki se on kätevästi yhdessä. Se niin, se kaara tullut sitten tuohon päälle. Tuossa kuljetaan sen ja tuosta ehkä pitää sen ympäri jolla naru. Joo, sinnehän presidentin valit Amerikassa ohi ja Trumpi voitti. Ja nyt on hirveä. Joka on se hirveä, kun Trumpi voitti, niin Venäjä. Suomi jää Venäjän armoille. Suomi, Venäjä tulee Putin. No kyllä se tuo Iltalehtiä nuo, niin kyllä ne kaikenlaista paskoa ne suoluttaa. Minä olen niin miettinyt, että mistä ne keksii niitä juttuja. Että siinä koetetaan vaan pelotella ihmisiä tuas ja mahdollisesti Suomeen suohon johonkin tuas mukaan. Mutta ei Venäjä, todellisuus kun se on niin, että ei Venäjällä ole minkäännäköisiä intressejä tulla Suomeen. Sitä ei tule tapahtumaan, että tänne joku Venäjä hyökkää. Niin ja tarkemmin kun miettii, niin se on ihan hyvä, että se Trumpi voitti sen. Minäkin ajattelin ensin, että mikä se Trumpi, mutta sitten kun sitä rupesi tarkemmin niin ajattelemaan, niin se on vaan hyvä, että se voitti. Että Clintonin verrattuna, niin Trumpihan on kuoropoika. Ja Clintonin listalta löytyy semmoisia tekoja kyllä, että mistä ei pysty päivävalossa puhumaan. No niin, eli nyt minä olen tehnyt parannuksia tähän. Nyt se on rakennettu kahden pulukan päälle. Niin kuin sillä joku taas sanokin, niin se oli vähän epävakko siinä yhdessä pulukassa, niin nyt se on kahdella pulukalla ja siinä on parit telineet jo. Telineet tuossa sivussa, missä pitte pilikkikaaho, pilikkiä pystyssä muuta ja otettavasti testiviä, että tiellä mulla on sitten toinen GoPro. Siinä on toisen GoPron paikka, mikä kuvuu sieltä ja nyt lähdetään testaamaan. Sieltä se tullut.
Nythän meillä on lunta tiellä, missä ajellaan. Tiellähän minä antaisin lenkkiä tein. Nyt se tullaan vakkasti perässä. Se ei kuovu kyllä. Noin. Joo, ne on ensimmäiset rumiin työt tälle talavelle.